Hyvää iltapäivää, arvoisat kuulijat. Tervetuloa tutkijakollegimin kympin sarja, luentosarja, jonka yleisotsikko on siis kirjallisuus, yhteiskunta ja muutos, jonka ohjelma kaikki varmaan on saanut, jos joku ei ohjelmaa löytänyt, niin se on tässä pöydällä ja tietenkin meidän verkkosivuilla saatavilla. Mä oon Sami Kiistö, mä oon siis tutkijakollegimin johtaja ja tutkijakollegimin puolesta teidät kaikki tervetuloa tähän 10 luennosta muodostuvaan sarjaan. Mä haluan ennen kaikkea kiittää niitä, jotka on järjestäneet tämän luentosarjan. Noora Hämäläinen, joka työskentelee tutkijana täällä tutkijakollegimissa, on tästä niin kuin sillä tavalla päävastuussa, että hän on tämän ideoinut ja suunnitellut ja ottanut yhteyttä tutkijoihin ja niin poispäin, että ennen kaikkea Nooralle suuri kiitos. Mutta myös moni muu on ollut tässä sitten mukana tätä toteuttamassa, Sari Kivistö, kollegimin varajohtaja, Maria Soukkio, Ilona oli myös mukana ja moni muu meidän Kaisa, Maija ja mä en ole ihan varma, tiedänkö me edes kaikki tätä varsinaisesti järjestämässä, mutta tutkijakollegimin hallinta suurelta osin on tässä kyllä teemppäinenkin jotakin tämä, ja Jani tietenkin voi tulla olevan teitä vastassa, niin on tehnyt paljon tämän luentosarjan toteuttamiseksi. Mä sanon ihan pari sanaa kollegiumista, koska kaikki ei ole aikaisemmin käynyt. Me ollaan siis yliopiston erillinen laitos, perustettu 2001. Me ollaan tieteiden välisyyttä ja kansainvälisyyttä aika vahvasti korostava tutkimuslaitos. Meidän tutkijoista, joita on noin 45-50 tällä hetkellä, niin heistä on puolet ulkomaalaisia, puolet suomalaisia. Meidän tutkijat valitaan aika tiukasti kilpailun kansainvälisen haun kautta. Yleensä hyväksymisprosentti on 4-5 tienoilla. Ja kuten sanottu, niin me korostetaan aika vahvasti tieteiden välisyyttä. Ja tämän voisi nyt ajatella myös sillä tavalla laajenevan ehkä niin kuin tieteen ja taiteen välisen rajan ylittämiseen ja ainakin niin kuin sen koettelemiseen ja kriittiseen tarkasteluun. Eli siinä mielessä nyt tämän kirjallisuuteen fokusoivan luentosarjan voisi nähdä liittyvän niin kuin aika kiinteästi tähän meidän rajoja ylittävään pyrkimykseen tutkijakollegiumissa. Me halutaan paitsi niin kuin ylittää näitä tieteen alojen välisiä perinteisiä akateemisia rajoja, niin myös miettiä sitä, miten tieteellinen ja taiteellinen tapa tarkastella yhteiskuntaa ja todellisuutta ylipäätänsä voisivat kohdata toisiaan. Tietenkin tämä on myös tämän tyyppinen laajemmalle yleisölle suunnattu luentosarja, niin tämä on tietenkin osa yliopiston YVV, eli yhteiskunnallinen vuorovaikutustoimintaa. Tiede ei voi olla eristyksessä muusta maailmasta ja yhteiskunnasta, vaan pitää jatkuvasti etsiä keinoja olla vuorovaikutuksessa myös akateemisen maailman ulkopuolisten toimijoiden kanssa. Ja tosiaan toivotaan, että tästä on iloa ja uusia virikkeitä ja uusia ajatuksia niin kuin hyvin laajalle, hyvin niin kuin monelle suunnalle laajasti yliopiston ulkopuolella. Tavallaan tämä luentosarja myös yhteen tiettyyn ohjelmaan, joka meillä on ollut käynnissä täällä tutkijakollegiumissa. Meillä on ollut tämmöinen kirjailijaohjelma, Writer Program, jota Sari Kivistö nimenomaan on vetänyt ja jota on rahoittanut Kordelinin säätiö. Tämä ei nyt ole niin suoraan ehkä sen ohjelman toimintaan, mutta tietenkin niin senkin ohjelman kautta me ollaan pyritty tätä tiedetaiderajaa ylittämään. Ja muutakin niin kuin taideohjelman toimintaa meillä täällä on viritteillä. Kiitos vielä, että olette kaikki tulleet ja toivottavasti jatkossa nähdään yleisöä täällä tulevilla luennoilla. Kiitos ennen kaikkea tänään teidän puhujille, jotka Noora kohta esittelee. Eli tässä vaiheessa mä oikeastaan pyytäisin Nooraa siirtymään tilaisuuden puheenjohtajaksi. Kiitos Sami. Mä oon tosiaan Noora Hämäläinen, sarjan koordinaattorina. Toivon tänään puheenjohtajana lyhyesti esittelen päivän puhujat ja sitten päättää asiaa.
Eli meillä on tänään kirjailijavieraana meillä on Jukka Laajalinne, joka on kirjoittanut romaania, esseistiikkaa, poliittisen pamfletinkin, lasten ja nuorten kirjoja sekä runoja. Hänen teoksissaan toistuvana teemana on ollut yksilön ja yhteisön välinen jännite. Mutta tällä hetkellä hän kirjoittaa mielen ja ulkomaailman välistä suhteesta, sekä esseekokoelmaa että romaania. Laajalinten tärkeimpiin teoksiin kuuluu romaani 72 ja Kehys sekä Tuve Jansson lastenkirjojen ja eksistenssifilosofian yhteisen piirteen teidän käsittelevän muun ja olemisen arvoitus. Ja tutkijana meillä tänään on täällä Merja Polvinen, joka on meidän kollegimme omia tutkijoita, muuten englantilaisen filologian yliopistolehtori Helsingin yliopistossa. Ja Merjan tutkimus käsittelee lähinnä kognitiivisia lähestymistapoja kirjallisuuteen, kirjallisuustutkimusta. Hän on myös harrastanut muun muassa skifitutkimusta, joka ehkä myös tässä pulpahtaa hintaan. Eli olkaa hyvä. Molemmat puhujat ensin alustaa noin puolisen tuntia, sitten avataan yleisen keskustelun. Ole hyvä. Kiitokset. Joo. Me etukäteen juteltiin jossain vaiheessa Merjan kanssa, sanoin, että mun kannattaisi puhua myös jotain mun omista projekteista, että ne saattaa teitä kiinnostaa, joten mä ajattelin, että mennään nyt suoraan sitten semmoisiin. Toki niin kuin menneeseen sen projekti. Romaania 72 työstäessä, sen romskun idean, tai en mä sille idea kerro, mutta sanotaan, että se käsittelee Suomen marokkolaisen nuoren miehen ongelmia täällä ja tuonpuoleisessa. Ja sitä työstäessä mä huomasin jossain vaiheessa, että ne oli kaksi huonoa lukua peräkkäin. Niin sanottiin kyllä kaiken näköistä olennaista, mutta se teksti ei niin kerta kaikkiaan vetä. Se on jotenkin kauhean väsynyttä ja elotonta ja merkityksetöntä se teksti kaikesta huonoa. Se koko päähenkilö, nuori mies Murat, oli ongelmien jotenkin mitään sanomatoja lässähtä. Kun siinä aikaisemmin oli ollut jotenkin kauhean paljon mun mielestä sellaista kamaa, jolloin mä olin tosi kylmyllä ja pidin sitä niin onnistuneena. Mikä oli mennyt pieleen? Mä kattelin, mikä sinne olisi voinut mennä pieleen, niin mä tajusin, että molemmat nämä luvut sijoittu sellaisiin ympäristöihin, jotka oli mulle erityisen tuttuja. Ja aika arkisia. Ne taustat, joissa ne henkilöt niissä paikoissa keskusteli ja toimi, niin ne oli jotenkin muuttunut vähän sellaiseksi niin kuin harmaaksi kohinaksi tai pahviseksi lavasteeksi. Eli niiden fyysisten tilanteiden tai situaatioiden semmoinen niin kuin mitättömyys tunkeutui sinne suoraan päähenkilön sisuksi asti. Ja lävisti oikeastaan kaikki ton tekstin niin kuin eri tasot. Koska ei ole olemassa oikeastaan niin kuin ympäristöstään irrallista ajattelua. No, miksi oli arkeinen ympäristö, että sitten oli välittynyt siihen kirjoitukseen niin kuoltajiin? Eikö sä kuulisi päinvastoin, että se oli niin kuin tuttu ympäristö, se olisi niin kuin erityisen helppoa kuvata? Ja tutut asiat, niistähän aina kannattaa kirjoittaa. Niistähän me tiedetään tosiaan. Tiedetään kaikki meidän, kun käydään työpaikalla tai jossain vastaavissa, niin tiedetään tismalleen meidän kulkureitit, miten sen helpoiten pääsee ja mistä mitäkin löytyy. Ja osataan muodostaa sitä tilasta. Se on aika seikkaperäinen mielikuva, tai ainakin pätevä mielikuva, edes vilkaisematta. Tuossa tuttuudessa on tässä kirjoittajan työn kannalta, ehkä muussakin mielessä, semmoinen ansa, että me tiedetään, mitä me voidaan niin kuin odottaa sitä. Ja sitä me myös niin kuin saadaan. Itse tutussa ympäristössä toimiminen ja liikkuminen ei vaadi yhtään meidän niin kuin huomioon. Ja sen takia nämä kaikki toimintoja rutiinien alueet, joissa me liikutaan, niin ne on meille enimmäkseen näkymättömiä. Ja tuttuus on sellaista niin kuin aika sokea. Sen voi huomata
monessa muussakin elämän alueessa kuin tällaisessa oikeassa fyysisessä tiloissa. No, useimmathan meistä viettää niin kuin suurimman osan aikaa aina niissä samoissa tiloissa, joissa ne on, missä me ollaan ennenkin ollut. Me käydään samoissa kaupoissa, samoissa ravintoloissa, kuljetaan samoja takia pitkin. On aina ennenkin. Me noustaan liikennevälineisiin tutuilta pysäkeiltä ja niin, kuljetaan kukinoituneita reittejä pitkin. Jos me ruvetaan miettimään just tätä sokeusjuttua, että rupeatte kelailemaan sitä, että mitä teidän työmatkalla viimeksi tapahtui. Mitä te näitte, kun te kävitte viemässä roskiksen jätekatoksella? Niin veikkaan, että niiltä näistä tilanteista ei ole jäänyt yhtään mitään mieleen. Koska riittää monta kertaa, kun joku asia toistuu, niin se lakkaa olemasta minkäänlainen tapahtuma. Yksi tällainen jungilainen psykologi James Gilman on itse asiassa vetänyt jossain vaiheessa yhtäläisyysmerkit meidän niin kuin fyysisen ympäristön ja sitten tämän kollektiivisen tiedostamattoman välitteen. Elikkä tämä tila täällä näin on meidän yhteisesti jakamaa, siksi se on kollektiivista, mutta koska me ei yhtään niin kuin nähdä sitä tilaa ympärillä, niin se on myös tiedostamattomuus. Ja siitä huolimatta se vaikuttaa meihin. No, mistä tämä tämmöinen näkymättömyys, tämän tilan näkymättömäksi muuttuminen sitten johtuu? No, herrojen varhaiset kasvatustieteilijät jo huomannut, että jos pikkuvauvoille esitetään säännönmukaisesti sama toistuva ilmiö, vaikka joku esteen takaa samalla tavalla ilmestyvä neliö, niin se vauva jaksaa katsoa sitä ihan vähän, tai muutaman toiston, mutta aika nopeasti se katse alkaa kertaa uutta ja kiinnostavaa jostain mukaan. Mutta sitten jos siihen toisteiseen tapahtumaan järjestetään muutoksia, jotain yllättäviä muutoksia, niin siinä vaiheessa se vauva alkaa taas skarpata ja sen mielenkiinto saadaan pidettyä pidempään yllä. Ja me aikuiset ollaan tietysti hyvin samanlaisia kuin muutkin vauvat. Me reagoidaan informaatioon. Ja nimenomaan informaatioteoreettisessa mielessään toisto tuo hyvin vähän mitään lisää. Ja siihen perustuu esimerkiksi taas tiedon pakkaamismenetelmä. Kun otetaan vaikka elokuvaa. Jos meillä on 20 peräkkäistä kuvaa jossain leffassa, niin tiedetään, että se on tietty määrä bittejä yhdessä kuvassa. Mutta niiden se informaation kokonaissumma on paljon vähemmän kuin jos me laskettaisiin yhteen. Koska sen elokuvan järjestävän tai esittävän järjestelmän, niin sen tarvitsee tallentaa ja käsitellä ainoastaan muutoksia. Miten seuraava kuva poikkeaa edellisestä? Sitten täytyy oikeastaan siihen kuvaan lisätä pelkästään muutoksia. Koska tosiaan tällaiset muutokset, uusi ja yllättävä, niin ne vaatii reagoimista. Ne on niin kuin todellisia tapahtumia. Ja niiden käsittely meidän hermosto kehittyy. Sen sijaan semmoinen kaikki liikkumaton perusta, joka luo oikeasti meidän tämän toimintapohjan, josta melkein kaikki ihminen elämä myös onnistaa, niin se ei vaadi eikä saa huomata osaksi. Me ei nähdä jossain pusikon pimennossa väijyvää jotain murhaajaa ennen kuin se liike paljastaa sitä. Mitä toimii myös silleen, että mun aivoissa tapahtuu hyvin vähän, jos joku mun läheinen kertoo, että ei voittaa lotossa päävoittoa. Tämä ilmoitus ei tuo mulle yhtään mitään. Mutta sitten jos se kertoo päinvastoin saaneensa seitsemän oikein, niin se on poikkeama tavanomaisesti. Se on muutos. Ja sitten mulle tulee kaiken näköisiä tunnepuolueita, kun miksi näin toteutuu. No, tosiaan, tämä tuttuuden käsittely onnistuu silleen taloudellisesti automaattisia ja tiedostamattomia rutiineja. Ja siitä seuraadaan tästä kaikkea myös mun mielestäni jotenkin ikävää. Tällainen situaatio, kun Ivan
en osaa kääntää oikein sitä, kirjoitti vuonna 1953 seuraavasti. Mielisairaus on pyyhkäissyt planeetan yli. Banalisaatio. Jokainen tuotannon sekä viemäröinnin, hissin, kylpyhuoneen ja pesukoneen koneen mukavuuksien hypnotisoija. Ja luultavasti just tästä mukavuudesta elämisen takia me tehdään kaiken näköistä tyhmää ja tarpeetonta, mutta tai, no ei se oikein ole tarpeetonta, tai vasta tyhmää ja tarpeeksi. Se on joka vähän herättelee. Harrastetaan vaikka turismi, koska me tai muuten vaan harhauttaa ties mihin sivupolulle. Koska vieraissa ympäristöissä me nähdään enemmän ja tiedostetaan enemmän ja edetään enemmän. Me ollaan vapaita yksityiskohdille, koska niiden mieleenpainaminen saattaa auttaa vaikka paljon tämän tarkastuksessa. No, eksyksissä me ollaan myöskin vähän niin kuin, me ollaan vähän niin kuin pieniä lapsia, koska koetaan asioita vähän intensiivisemmin, just johtuen siitä, että me joudutaan kiinnittämään huomiota meidän ympäristöön. Eikä ne asiat ole pakattavissa toisten autoritmeihin samalla tavalla. Ja sitä varten ehkä lapsenkin, ja monet jos mietitään, että mitä on, mitä me, missä meidän elämässä on useasti intensiivisiä vaiheita, niin on useasti, tai muistetaan varmaan aika, tässä on väkevänä olemisen lapsuutta. Tästä on joku Baudelaire on kirjoittanut, että lapsi näkee kaiken uutena. Hän on jatkuvasti päihtynyt. Mikään ei muistuta niin paljon sitä, mitä kutsutaan inspiraatioksi, kuin riemu, jota lapsi tuntee muotoja ja värejä ahmiissa. Ja mä väitän, että on johtunut just siitä, että lapsi ei joutunut vielä kokemaan niin paljon toistoa. Mä palataan niihin huonoihin lukuihin. Mä olin siis mukaan kirjoittaessani ne ympäristöt, joissa tämä mun päähenkilön Muradin piti toimia. Esimerkiksi sen kahvila, jossa sen piti vatvoa. Sehän on mieltä. Mä olin kyllä maininnut sen kahvila ja kertonut jotain pieniä yksityiskohtia sen sisätiloista, mutta tosiaan se tuli pelkkä pahvilaasta. Ne Muradin ongelmat ja se Muradin ajattelutoiminta, niin se oli vähän niin kuin leikkautunut sen ympäristöstä ja tästä ruumiillisesta olemisesta irti. Ja niin kuin ikään kuin toteutui sellainen kartesilainen sielu ruumis dikotomi. Eikä sielu ilman ruumista. Ja mistä me silloin puhutaan? Mistä me puhutaan yleensä se olisi, kun puhutaan tilanteesta, jossa sielu irtaantuu ruumiista, niin se on kuolema. Ja se oli aika kuollut henkilö niissä puhuksissa. Ja se teksti oli ihan kuollut. Eikä edes romaanihenkilö, niin sellainen mielikuvituksen tuote, kun se onkin, niin se ei mahdu sinne omaan pääkoppaansa. Eli ihminen ei ole mitään ajatuksia pelkästään. Eikä mun keho on osa mun minuutta. Mä nyt tässä seisoskelen ja haavuilen ja vähän niin kuin heilun ympärinsä. Ja tää kaikki on osa mun ajattelua tässä tilanteessa. Ei niin, että mun kehoni on täällä näin ja heilun ympärinsä. Liikuttaa huulia ja päästelee ääniä. Kyllä se on niin kuin minä. Ja jos muuta vaikka amputoidaan käsin, niin se vaikuttaa ihan selkeästi mun minäkuvaan. Jotta jos minun kastroidaan, se vaikuttaa vielä enemmän. Ja jos minua halataan, niin silloin halataan minua eikä minun kehoa. Ja voisi oikeastaan jotenkin ajatella, että esimerkiksi rakastellessa voi mieli ja ruumiin yhteydessä, niin ne saattaa tuntua erityisen ilmeisimmillä. Se voi olla sen toisen keho voi olla osa mun sielua. Hyvä ja huono kunto. Ne vaikuttaa ihan suoraan siihen, miten mä hahmotan mun ympäristöä. Onko matkat pitkiä, onko mäet jyrkkiä, onko ne korkeita. Ja koko meidän tunne-elämä oikeastaan on hyvinkin sellaista kehollista. Jos mietitään taas se asioita, pelko, nolous, rakkaus, ilo, suru, niin nämä koetaan tällaisena asioina, että syke muuttuu, meidän kehon lämpötila muuttuu, on kurkkua puristavia tunteita, voi olla vatsassa, lihaksissa erilaisia jännitystiloja.
mitä tapahtuu, jos siitä tunteesta poistetaan nämä taas geologiset reaktiot? Mitä on niin kuin, mitä jää jäljelle jostain pelosta, jos siitä poistetaan kaikki ruumiilliset tuntumit? No ei ainakaan pelkoa enää. No. Sitten voi vielä ottaa tämmöisen, tämä liittyy tähän, edelleen tähän geologisuuteen tilaan, kuten kun elämä on mun nähdäkseni liikettä. Ja kun liike lakkaa, niin silloin puhutaan jostain, tai liikkumatta, todella liikkeen puuttuessa puhutaan jostain kuolleista olioista. No aika yksinkertainen, mutta mun mielestä pohjimmiltaan perustava erottelu. Ja se liittyy myös siihen tiedon pakkaamiseen ja miten muutokset on jotenkin muutoksissa on se elämä. Ja staattiset tilat tosiaan on tietyllä tavalla kuolleita tiloja ja niissä on hyvin vaikea puhua enää sieltä niin todellisista vuorovaikutuksista myöskään. Tällainen filosofi kuin Mark Johnson on lisäksi väittänyt, että koko minuus syntyy tavallaan fyysisestä ja kehollisesta liikkeestä. Se on niin kuin meidän ympäristön välistä vuorovaikutusta. Tai sitten syntyy se. Mieli syntyy, kun lapsi oppii liittämään raajoja ja siirtymään paikasta toiseen käsittelemään maailmaa. Se on tavallaan se niin kuin intentionaalinen perusta. Se on voidaan oikeasti toimia jollain tavalla suhteessa johonkin. Jotkut Sartren ja Sartren kaltaiset eksistentialistit tai Humein kaltaiset pragmatistit on korostanut, että ihminen sellaista reikkaa, että ihminen on aina jossain situaatiossa tai tilanteessa. Ja että ihminen ei tee valintoja irrallaan mistään muusta maailmasta. Eikä me tosiaan toiminta eikä edes ajatella pelkästään meidän pään sisällä. Mä haluaisin mennä vähän vielä pidemmälle kuin nämä filosofit. Että ihminen ei pelkästään, tai ihminen ei ainoastaan ole situaatiossa, vaan ihminen on situaatio. Ja mieli on tällä avaruudellis-kehollinen vuorovaikutussuhde. No, toi Murarin tapaus tosiaan osoitti mulle, että vaikka, no, paitsi sen, että jopa romaanihenkilön täytyy olla kehollinen, avaruudellisesti kehollinen vuorovaikutussuhde. Mutta lisäksi se osoitti mulle, että mielikuvitus on vähän puutteellinen väline todellisuuden kuvaamiseen. Vaikka fiktio on hirveän pitkälti mielikuvituksen tuotetta, niin mun nähdäkseni se fiktio ei voi kuitenkaan perustua mielikuvitukseen. Jos se halutaan, että se jos kirjallisuuden halutaan olla merkityksellistä, niin sen täytyy kytkeytyä tähän todellisuuteen, eikä näihin meidän vuorovaikutussuhteisiin, kehollisuuteen, jota me kirjailijat ja lukijat ollaan. Mielikuvituksella on muita tehtäviä. No, mielikuvitusta tarvitaan luomiseen. Vaikka me ei niin kuin voidakaan välttämättä mielikuvituksen avulla kuvaamaan todellisuutta, me voidaan käyttää sitä mielikuvitusta todellisuuden selittämiseen. Me muodostetaan esimerkiksi kaikennäköisiä malleja siitä, mitä kaiken takana on. Miten tämä juttu toimii. Ja nämä selitykset ja uskomusjärjestelmät, joita me luodaan, niin, ja me käytetään niiden luomisen mielikuvitusta, niin nämä on usein ihan kokonaisia maailmoja, joihin me asetutaan asumaan. Ja koska meillä on hyvin erilaisia selityksiä, niin tästä inhimillisestä todellisuudesta voisi puhua jonkinlaisena multiversumina. Me eletään kaikki erilaisissa maailmassa. Esimerkkejä. Karin Enqvistin maailmassa esimerkiksi valuuttakurssit tai seuraava väitelause, että tai seuraava tosiasia, että Suomen presidentin nimi on Sauli Niinistö. Nämä on rekonsoitavissa kvanttien tilanteissa.
vaikkei tämän reduktion minkälaista periaatteesta oikeasti vielä kerran pinnitetään aaksi. Jonkun toisen maailmaa hallitsee persoonallinen Jumala. Jossain kolmannessa rinnakkaistodellisuudessa itsekkäiden ihmisten itsekkäistä pyrkimyksistä kyhäytyy sellainen näkymätön käsi, joka tuottaisi parasta mahdollista hyvää kaikille, jossa vaan laskettaisiin irralle. Näissä erilaisissa subjektiivisissa ja intersubjektiivisissa todellisuuksissa asuvien ihmisten maailmoissa, niin se ei pelkästään uskota erilaisiin asioihin, vaan niissä myös havaitaan erilaisia asioita. Ja monessa mielessä nämä maailmat on täysin todellisia. Niissähän tosiaan asuu ihmistä. Ja tämä liittyy pitkälti siihen, että mikä mulle itselle on kirjoittamisen niin kuin merkitys. Tämä kaunokirjallisuuden kirjoittaminen ei moneen vuoteen merkinnyt enää mulle sitä, että mä haluaisin sanoa jotain jollekin lukijoille. Se ei ole sellaista itse ilmaisua. Jonkun aiheen tutkiminen tai tarkasteleminen tai aiheesta kirjoittaminen omasta näkökulmasta käsin olisi vähän liian turvallista ja itsekeskeistä ja saattaisi olla jonkinlaista lessisuvisselismia. Kirjoittaminen ei myöskään pelkkää tarinan sepittämistä tai sisällön tuottamista. Ainakaan sellaisen merkittävän kirjallisuuden. Miten ehkä sellainen tarinan sepittäminen on sellaista besserwisserin jäkin turvallisempaa ja laiskempaa ja rajoittuneempaa touhua. Tämä on aika harmitonta. Jutun kertoja ei ota omiakaan juttuja vakavasti. Sen sijaan kirjoittaminen on mulle ekstaattinen elämisen tapa. On siis pois sijoiltaan olemista. Ja se on tutkimusmatkailua näihin toisiin todellisuuksiin. Jonkunlaista vieraiden alueiden kartoittamista ja sitä, että mä yritän ymmärtää niissä vaikuttavia lainalaisuuksia ja niissä vallitsevia mielekkyyksiä. Monien mun teosten takana, niin paitsi että niissä on ne taustatyöt koostuu tuhansista sivuista, kaikennäköistä lähdemateriaalia ja konkreettisia matkoja ja useiden vuosien sydäntymistä yleensä niihin aiheisiin ennen ensimmäisenkään sanan kirjoittamista. Ja haastattelua. Niin kun mä teen näitä pohjatöitä, niin mä en voi lähestyä mun aihetta minkään sellaisen niin kuin kriittisen tiedemiehen tavoin. Koska se ajatusmaailma, jota mä tutkin, ei ole tutkimuksen objekti. Sen sijaan se on subjekti, joka mun pitää päästä sisään. Ja jonka on annettava sitten puhua omalla äänellä. Ensin mulle ja sitten mun näppäimistön kautta. Tämä on vähän ehkä jotenkin samantapaista kuin riivatuksi tuleminen. Hyväksyä joku ihan toinen maailma ja sen ajatukset siksi aikaa, kun romaani valmistuu. Mä olin melkein islamisti 72 kirjoittaessa. Tai kun mä kirjoitin Onnen possu lastenkirjaa, se oikeasti rakentuu sellaisen kässärin takaumakohdista, joka käsitteli eläinaktivismia, niin mä olin kyllä aika radikaali eläinoikeuspuolustaja siihen aikaan. Tällä hetkellä mä olen aika syvällä C.G. Jungin analyyttisessa psykologiassa. Nämä erilaiset ymmärtämisen prosessit, joita mä käytän, kun mä siirryn toiseen maailmaan ja toisella tavalla jäsentyneen sen maailmaan, ne on samoja prosesseja, joiden avulla mä toivon pystyväni avaamaan sen saman portin myös lukijoille. Ja sitä kautta mä toivon myös, että se lisäisi lukijoiden ymmärrystä edes hieman niistä aiheista, joista mun oman ymmärrys siinä kirjoittamistilanteessa yleensä on kasvanut vähän älyttömästi. Johan tämä kirjailijan työ vertautuu mun mielestä samaan hommiin.
mennään toiseen maailmaan ja tuodaan sieltä jotain toivottavasti arvokasta. Tämä kirjailija henkimatka näihin toisiin todellisuuksiin ei ehkä periaatteessa poikkea paljonkaan siitä, että miten eläytyvä lukija umpoutuu mukaan sitten maan kirjan sisuksi. Käytännössä jotain eroja ehkä kuitenkin on. Ja yksi on se, että kirjailija viettää siellä toisessa todellisuudessa jopa vuosia ennen kuin tulee takaisin. Ja sellaisen pitkäaikaisen oleskelun vaikutukset synkee ja tähän maailmaan, missä kirjailija itse elää, ne on ihan toisenlaisia kuin sellaisten lyhyiden piimahdusten tuottamat jäljet. Jos tekee tutkimusmatka salaiseen saaperäiselle saarelle ja tuo sieltä mukanaan jättiläisvuorilla, niin talo voi mennä remontantiin. Mutta vielä tuosta mielikuvituksen tehtävistä, luomisesta. Nämä uskomusjärjestelmät, joissa me majatetaan, niin ne ei jätä vaikuttamasta siihen kovaan ja konkreettiseen fyysikseen, joka tämä on oikeasti sitten ehkä lopulta kaikille jaettua todellisuutta. Koska tämä meidän ympäröivä yhteiskunta, sen infrastruktuuri, muut järjestelmät, niin ne on suurimmalta osin alun alkaen jonkun mielikuvituksen tuotetta. Ja näitä juttuja järjestellään niiden todellisuuskäsitysten mukaan, joissa me majataan. Joku on halunnut tänne jotain asioita, joita on sitten tullut tänne. Joku on kuvitellut ennen tilaa, johon pitää saada riviin pöytiä, että siellä voi istua ihmisiä kuuntelemassa, kun joku höpöttää. Ja tämä on oikeastaan syy, minkä vuoksi mielikuvituksesta on niin mielellään uskallettava käyttää. Koska joku sitä kuitenkin käyttää. Ja jotkut sitä, tätä todellisuutta täällä luo. Tietysti myös niin ihan henkilökohtainen elämä. Niin se on sellaisten mahdollisuuksien näkemistä ja sitten niiden tekemistä todeksi. Se on mielikuvituksen käyttö. Ja merkittävä kirjallisuus mun mielestä avaa meille todellisia mahdollisuuksia. No, mitä tälle Muranille sitten käy? Lopetan tähän kohdalla. Lopetin kuvittelemasta niitä tiloja ja otin kynän muistikirjan mukaan. Kävin istumassa siellä kahvilassa ja kävin muuallakin Muranin ympäristöissä kirjoittamassa asioita ylös, katselemassa, tekemässä tutkimusmatkaa itselleni äärimmäisen tuttuihin ja arkisiin paikkoihin. Se oli ehkä sellaista, että teki tiedostamattomasta tiedostettua. Ja toivottavasti sain tämän romaanihenkilön herätettyä henkilöä. Kiitoksia. Niin. Onko selvästi sitten Jukan sanojen keskeltä ympäröivät joka puolella. Mä puhun tänään nyt vähän taas sitten eri äänellä kuin sitten ehkä Jukka tässä puhui. Se on ääni, joka on mulle itsellenikin vähän outo. Tämä on ensimmäisiä kertoja oikeastaan koskaan, kun mä puhun tästä tutkimusaiheestani suomeksi. Mä olen englannin kirjallisuuden lehtori ja teen sitä työtäni englanniksi koko ajan, joten siinä vaiheessa, kun multa tippuu sanat ja mä ryhdyn tekemään tätä, niin tiedätte, että vaan mun päässäni pyörii englanninkielinen sana, tai ehkä ei edes sitäkään, mä kuljen näiden kahden kielen välillä koko ajan ja sitten mä en löydy kumpaakaan. Mutta tarkoituksena tosissaan on puhua näistä todellisista, mahdollisista ja mahdottomista maailmoista. Ja ihan semmoisena ensi alkuun kiitoksena kollegiumille siitä, että yleensä tämä luentosarja on järjestetty ja yleensä kiitokset kollegiumille siitä, että se on olemassa. Koska jos nyt joku paikka tässä yliopistossa varsinkin toimii tämmöisenä toiseuden ja vierauden ystävällismielisenä kohtaamisena, joskus vähän silleen hankalakin, niin se on tämä paikka. Mä en ole varma, minkälaiset ovat pitkäaikaisvaikutukset mun psyykeeni siitä, että mä olen täällä, mutta toivon mukaan ne ovat hyvät, ainakin jännittävät.
Mä puhun tänään sillä lailla, että ensin aloitan miettimällä vähän sitä, miten me kuvitellaan fiktiivisiä tiloja. Miten me luodaan mielikuvituksessa jonkinlainen kokemus siitä romaanin maailmasta, jota ollaan seuraamassa. Ja mä pohjustan tätä jonkin verran kognitiotieteen näkemykseen siitä, miten visuaalinen havainnointi oikeastaan tapahtuu. Ja sitten mä sen jälkeen esitän jonkin verran kritiikkiä tällaisia niin kuin yleisimpiä fiktiivisten maailmojen teorioita kohtaan, mitä pyörii tuolla sekä tutkimuksessa että meidän tietyllä tavalla ihan meidän intuitioissa siitä, että mitä fiktiiviseen maailmaan meneminen oikein tarkoittaa. Ja koitan vähän ikään kuin lisätä sinne nyanssia siitä, että sellaista nyanssia, joka tekisi mahdolliseksi meidän puhua näistä maailmoista muistaen, että ne ovat kaunokirjallisia objekteja, ne on fiktioita, ne on epätosia. Ne on ennen kaikkea ne on rakennettuja ja vaivalla ja suurella rohkeudella tehtyjä. Ja sitten ihan lopuksi mahdollisesti jotain siitä, miten tämmöinen fiktiivisten tilojen kokeminen voisi jollain tapaa olla yleisihmillisesti hyödyllinen juttu, ja siinä tulee kyllä aika paljon sanomaan samoja asioita kuin pääsin. Mutta ensinnäkin fiktiivisestä maailmasta ja kognitiotieteestä. Siis kognitiotiede, joka on monitieteiden tieteen ala, joka pohtii sitä, miten ihmisen mieli toimii, miten se pelaa koko tässä maailmassa, jossa me ruumiillisina olentoina ollaan mukana. Lähtökohtaisesti voitaisiin sanoa, että mieli toimii kuviteltujen ihmisten objektien ja tilojen suhteen samoin kuin se toimii todellistenkin. Tämä on semmoinen kognitiotieteen ja kognitiivisten kirjallisuuden lähestymistapojen lähtökohtainen ajatus. Eli jollain tapaa me ollaan kehitytty biologian kautta tietynlaisiksi fyysisiksi olennoiksi, ja tämä fysiikka ja ne mielen radat, jotka me ollaan opittu, vaikuttaa myös siihen, millä tavalla me koetaan fiktiiviset maailmat, miten me pystytään niitä yleisempiä kokemaan. Toinen keskeinen pointti on se, että visuaalinen havainnointi on ihmiselle erityisen tärkeä tapa hahmottaa tiloja. Se on ehkä sellainen meille vähän niin kuin joo, totta kai. Mutta tästä on sitten seurauksena myöskin se, että visuaalinen kuvittelu on niin kuin nähty erityisen tärkeänä osana kaunokirjallisuuden kokemusta. Ja tämä on väite, joka on aika jänskä siinä mielessä, että tosi moni ihminen, jonka kanssa näistä asioista juttelen, sanoisi ihan suoraan, että en mä näe mitään, kun mä luen kirjallisuutta. Ja mun mielestä se on äärimmäisen mielenkiintoista ja hirvittävän validi pointti, että joku voi olla täysin niin heittäytyneenä mukaan romaaniin ja sen ihmisiin ja niiden juonikäänteisiin ilman, että kokee näkevänsä yhtään mitään erityisiä detaljeja. Tässä on kai yksi tämmöinen oletus, jonka voi kyseenalaistaa. Mutta sellainen, joka on niinku mun mielestä fiksu oletus, joka täytyykin ikään kuin pitää mielessä, on se, että jollain tapaa kaunokirjallisuuden kielen täytyy pystyä auttamaan lukijaa kuvittelemaan ne fiktiiviset tilat, joissa tarina tapahtuu. On se kuvitteleminen sitten just puhtaasti visuaalista tai jotain muuta. Mutta jonkinlainen tilan tuntu pitäisi pystyä luomaan, ja ainoa keino, millä se tekee, on kieli. Joten jollain tavalla kielen täytyy tehdä. Sitten siitä on seurauksena se, että paljon kognitiivisessa kirjallisuuden tutkimuksessa tutkitaan tätä niin kutsuttua deiksistä. Deiksis, lunttasin ihan suoraan, mitä sanotaan suurimmoisessa suomalaisen tieteen termipankissa, internetissä. Siellä sanotaan näin, että deiksis on nimitys sellaisten sanojen ja kieliopillisten aineisten viittaavalle tehtävälle, jotka suhteuttavat ilmaisun puhehetken kontekstiin. Eli jotenkin niin kuin asettaa, kultataan se kuvaus kiinni johonkin. Deiktisiä ovat persoona- ja demonstratiivipronominit, kuten minä, tämä. Proadjektiivit, kuten tuollainen, sellainen. Proadverbit, täällä, siellä, tuolla. Kaikki nämä tällaiset, jotka luovat erityisesti kiinnostaa mua, jotka luovat tilaa. Sekä sellaiset ajanadverbit kuin huomenna, tänään, eilen, nyt, tavalla ja näin poispäin. Eli jo kielessä on näitä mahtavan käteviä tapoja luoda tilallisia tai viittauksia jonkinasteiseen tilaan. No, pitkään on oletettu, että näiden deiktisten ilmaisujen avulla lukija rakentaa sitten mielessään jotain tämän kuvan kaltaista. Tämä on Ernst Mackin piirros 1800-luvulta, jossa hän ikään kuin koetti piirtää, mitä hän näkee. Tällainen olisi
visuaalinen kenttä, jossa hänen niin kuin silmänsä kulkee tuossa ja tuossa on nenän reuna. Tässä hän nyt istuu ja piirtää. Kognitiivinen kirjallisuuden tutkimus on ikään kuin napannut tämän ajatuksen, joka on siis hyvin vanha, mutta kantaa sitä mukana edelleen. Esimerkiksi tämä Zubinin ja Hewittin ilmaisu, joka puhuu siitä tavasta, jolla lukija ikään kuin kokee sen fiktiivisen maailman. Ikään kuin se olisi tämmöinen ikkuna, liikkuva ikkuna, joka antaa meille näkökulman siihen fiktiiviseen maailmaan. Se ikkuna, jonka kautta me nähdään kaikki ne tapahtumat, mitä siellä tarinamaailmassa tapahtuu. Ja tämä on siis vuodelta 1995. Ehkä hyvin vahvasti ikään kuin kulkee edelleen tämä sama ajatus. Ja tähän samaan settiin kuuluu niin kutsutut mahdollisten maailmojen teoriat, jotka lähtee oikeastaan niin kuin logiikan ja analyyttisen filosofian puolelta, jossa ajatus on, että jokainen ajateltavissa oleva mahdollisuus avaa jotain sellaista, jota kutsutaan maailmaksi. Sellaisen maailman, jossa se ajateltu mahdollisuus on todellista. Ja siitä tulee taas tämmöinen multiversumin ajatus, että kaikki mahdolliset ajateltavissa olevat mahdollisuudet luovat omat maailmansa. Ja tätä on sitten tämä on linkitetty suoraan sitten taas fiktioon, että kun me luetaan romaania, seurataan fiktiota, varsinkin silloin, kun siihen oikein kunnolla uppoudutaan, niin silloin me ikään kuin siirretään tämmöinen deiktinen keskus, eli se paikka meistä, joka ikään kuin selittää kaikki ne deiktiset ilmaukset, kaikki ne täällä ja tuolla ja huomenna sanat. Sellaisella tavalla, että me itse ikään kuin siirrytään mielikuvituksessa sen maailman sisään. Todellakin asetetaan itsemme siihen tilaan. Ja myöskin ajatuksena ja oletuksena, että mitä helpommin teksti imasee meidät sinne maailmaan, todellakin saa meidät tuntemaan itsemme, että me ollaan fyysisesti siellä, niin sitä elävämpi ja todentuntuisempi se on. Ja tämä kaikki niin kuin tuntuu kauhean intuitiivisesti sellaiselta jotenkin järkevältä. Nämä on tällaisia totuuksia, joita me ollaan pyöritetty ja kirjoittua pitkin. No, Noora mainitsi, että mä oon skifitutkimusta tehnyt ja nyt mä siirryn käsittelemään yhtä tekstiä, joka monella tapaa ikään kuin toimii skifigenren sisällä. Kylläkin pelleilee sen kanssa aika paljon, mutta asia ei ole ihan niin yksinkertainen kuin vaan sanoa, että se on skifiä. Mutta tämä on China Mievelin 2009 romaani City and the City. Se on käännetty, J.-Pekka Mäkelä kääntänyt sen nimellä Toiset. Ja tämä on romaani, joka käsittelee tällaista jakautunutta kaupunkia. Tällaista paikkaa, jota ei oikeasti ole. Mutta se on romaani, joka tällaisen niin kuin mahdottoman kaupungin kautta kertoo tarinaa, joka on yhtä aikaa tällaista niin sanottua uuskummaa. Nyt on Frankfurtin kirjamessujen tiimoilta puhuttu paljon Suomi-kummasta. Tämä on sitä samaa, paitsi ei Suomessa. Se on uuskummaa, se on voittanut sekä tieteis- että fantasiakirjallisuuspalkintoja. Ja näiden genrejen lisäksi se on myöskin dekkari ja se on poliittinen trilleri, se on kaikkia näitä. Se, mikä siinä on niin sanotusti tilallisesti jänskää, on se, että se kertoo tuossa kahdesta kaupungista, jotka on poliittisesti hyvin erilaisia. Ne ovat ikään kuin samassa tilassa siinä mielessä, että on vain yksi valtava kaupunki, joka on jakautunut, niin kuin Berliini oli jakautunut. Sen sijaan, että näissä kaupungeissa olisi joku selkeä muuri, joka jättää niin kuin yhdet ihmiset yhdelle puolelle toiselle, niin nämä kaupungit onkin hahmotuksellisia tai käsitteellisiä. Kaikki ne kummakin kaupungin asukkaat tietää täsmälleen, mitkä korttelin pätkät, mitkä kadun puolet kuuluvat heidän kaupunkiinsa, mitkä kuuluvat siihen toiseen kaupunkiin. He pystyvät katsomaan ihmistä pelkästään vaatetuksen ja kävelytyylin perusteella ja ilmoittamaan, että toi ihminen ei kuulu mun kaupunkiin, niin toi ihminen kuuluu mun kaupunkiin. Ja he ovat myöskin oppineet, että sitä toista kaupunkia ei saa nähdä. Sitä ei saa ottaa mukaan omaan visuaaliseen hahmotukseensa maailmasta. Ne täytyy ikään kuin epänähdä koko ajan. Englanninkielinen termi on unsee, mitä Miekel käyttää. Tässä on siis niin kuin romaani, joka sekä niin kuin
fyysisen että käsitteellisen tilan havainnoinnin tuo koko homman keskiöön. Siinä on siis tämä fyysinen havainnointi, joka toimii hyvin oudolla tavalla, ja se sitoutuu kiinni sen romaanin teemoihin, joihin liittyy juuri yhteiskunnalliset rajat ja niiden ylittämiset. Tässä romaanissa on kauhean paljon kaikenlaisia uusia termejä, niin kuin lomitetut alueet, joissa mennään ikään kuin ristiin, että kuuluu kumpaankin kaupunkiin. Ja sitten on totaalialueita, jotka kuuluu vaan jompaan kumpaan. Ja sitten kaiken lisäksi koko tarina päättyy siihen, että tämän salapoliisiromaanin murhaajaa jahdataan läpi kaupungin niin, että se on onnistunut asettamaan itsensä sellaiseen välitilaan, jossa kummankaan kaupungin poliisivoimat ei voi olla varmoja, onko se heidän kaupungissaan vai siellä toisessa kaupungissa, että kukaan ei voi koskea siihen. Ja tätä eksplisiittisesti tarjassa kutsutaan Schrödingerin jalankulkijaksi. Eli tässä meillä on siis niinku teksti, joka hyvin selkeästi ikään kuin tematisoi koko ajatuksen siitä, että mitä on nähdä tiloja, objekteja, ihmisiä. Miten ne vaikuttaa meidän omaan hahmotukseen maailmasta. Ja mä käyn tässä ihan nopeasti läpi sen englanninkielisen alkuperäisteoksen alun. Ja mä teen tämän englanninkielisen takia, koska siinä on hyvin tiettyjä kielellisiä juttuja, jotka mä haluan nostaa esiin, jotka ei ihan samalla lailla toimi suomenkielisessä versiossa. Mutta tässä on koko romaanin alku. I could not see the streets or much of the estate. We were enclosed by dirt-colored blocks, from windows out of which leaned vested men and women with morning hair and mugs of drink, eating breakfast and watching us. This open ground between the buildings had once been sculpted. It pitched like a golf course, a child's mimicking of geography. Maybe they had been going to wood it and put in a pond. There was a copse, but the saplings were dead. Ja hyvin nopeasti lukija huomaa, että tässä on nyt minäkertoja, joka on poliisikomisario siis etsivä. Ja hän on tullut murhapaikalle ja ryhtyy selvittämään, mitä on tapahtunut. Kuollut tyttö makaa yhden vanhan patjan alla ja sitten ryhdytään haastattelemaan todistajia. Haastattelemaan todistajia ja analysoimaan koko sitä tilaa, että millaisesta paikasta tämä ruumis nyt löytyy. Ja tämä kaikki tapahtuu hyvin selkeästi salapoliisiromaanin konventioiden mukaan. Siis jokainen, joka on katsonut CSI:ta, tajuaa välittömästi, mistä on kyse. Siinä ilmestyy jopa ne ärsyttävät, moraalittomat lehtimiehet, jotka yrittää sotkea kaiken ja etsivä joutuu selviytymään niiden kanssa. Kaikki siis tuntuu tavallaan periaatteessa hyvin tutulta. Mutta sitten kun päästään sen ensimmäisen luvun loppuun, niin tapahtuu sitten jotain kummallista. Rackhouse said something that I ignored. As I turned, I saw past the edges of the estate to the end of Gunderstrats, between the dirty brick buildings. Trash moved in the wind. It might be anywhere. An elderly woman was walking slowly away from me in a shambling sway. She turned her head and looked at me. I was struck by her motion, and I met her eyes. With a hard start, I realized she was not on Gunderstrats at all, and I should not have seen her. When after some seconds I looked back up, unnoticing the old woman stepping heavily away, I looked carefully, instead of at her in her foreign street, at the facades of the nearby and local Gunderstrats, that depressed zone. Eli yhtäkkiä meillä on tilanne, jos niinku lukija joutuu, että wow, hetkinen, mitä hittoa tapahtuu? Miten niin se ei voi nähdä jotain, joka on selvästi näkyvissä? Ja sitten toisen luvun alussa se niitä ryhtyy avaamaan tätä pakettia ja ryhtyy selittämään vähän, mikä näiden kaupunkien systeemi oikein on ja millä tavalla siellä nämä ihmiset toimii keskenään. Ja se, mitä mun mielestä tässä oikeastaan tapahtuu, on, että kun lukee tämän ensimmäisen luvun, niin se on täynnä tällaisia teknisiä ilmauksia, jotka toimii niin kuin vanha kunnon salapoliisiromaanin semmoinen väärä johtolanka. Ja saa lukijan rakentamaan kauhean yksityiskohtaisen ja jotenkin selkeän tuntuisen rakennelman siitä, millainen tämä tila on, jossa me nyt ollaan. Ja sitten yhtäkkiä, kun päästään tänne luvun loppuun, niin se tilallinen hahmotus kääntyykin ihan päällä alle. Sitten ollaankin vähän aikaa ihan sekaisin, että missä hitos tässä nyt oikein oltiin. Ja kaiken lisäksi sitten vielä, jos lukija siinä vaiheessa menee takaisin tänne alkuun. Mitä tarkoittaakaan, I could not see the street. No hitto, eihän se tässä tilanteessa tarkoitakaan sitä, että siinä on joku rakennus edessä ja sen takia hän ei näe. Vaan hän ei saa nähdä. Ja tapahtuu niin kuin sellainen uudelleen rakentaminen, koko sen tilan tämmöinen visuaalinen ja imaginäärinen
sekaannus, joka pitää jotenkin setviä. No, tämmöinen kaksinkertainen teittinen siirtymä, minkä Mieville mun mielestä tekee, niin saa aikaan tällaisen skifi-tieteiskirjallisuudelle ominaisen vieraannuttamisefektin, mutta se myös sitten vahvistaa niitä romaanin teemoja, jotka on näitä yhteiskunnallista jakautumista ja kognitiivisia kehyksiä ja niitä roolia siinä, mitä me ajatellaan. Ja tämä on kaikki niin kuin sitoutuu siihen yhteen kauniiseen pakettiin. Mutta se, mikä mun mielestä tässä on kaikkein mielenkiintoisinta noin niin kuin kirjallisuuden tutkijana, on se, että tämä samainen ensimmäinen luku rakentuu tosi vahvasti metafiktiivisiin viittauksiin näihin dekkarikonventioihin. Tämä minäkertoja etsivä puhuu mise en crimeistä, joka niin kuin saman tien heittää kaikenlaisia valoja ranskalaisen teoriansa lukeneiden kirjallisuuden tutkijoiden keskuudessa. Ja siinä on hirveän paljon tästä hyvin itsestään tietoista konventioihin viittaamista ja tarinankerrontaa. Kysymys sitten seuraavaksi mulle on, että okei, jos näin on, että Mieville rakentaa tänne tämmöistä kauhean suurta metafiktiivistä tasoa myöskin. Mitä se tarkoittaa sille meidän kokemukselle siitä fiktiotilasta? Johtaako tämmöinen itsereflektio, tekstin konventioiden näkeminen ja niiden tiedostaminen, johtaako se nyt siihen, että meidät on heitetty ulos siitä tarinamaailmasta tässä vaiheessa? Eikö me olla enää siellä sisällä, niin kuin me äsken oltiin? Ja ensinnäkemällä jälleen kerran tuntuu siltä, että pakko sen olla, että se menee niin. Että jos jotain asiaa ei voi nähdä yhtä aikaa sisältä ja ulkopuolelta, niin sitten me ei voida myöskään tehdä tällaista liikettä. Joko me ollaan uppoutuneet siihen fiktiiviseen maailmaan, tai me ei olla uppoutuneet. Joko me nähdään asiat sieltä romaanimaailman sisältä, sen totuuksiin uskoen, tai sitten me nähdään se ulkopuolelta tietoisina siitä, että se on fiktio, tietoisina siitä, että sen on joku tehnyt. Ja tällainen asenne näkyy hirveän vahvasti kognitiivisissa niin kirjallisuuden tutkimuksissa. Yksi isoimmista nimistä Marie Lou Ryan sanoo hyvin eksplisiittisesti. Metafiktiivisen asenteen hintana on lukijan ontologinen irtautuminen fiktiivisestä maailmasta. Unohtakaa ontologinen. Niin kauan kuin fiktio esittää oman maailmansa olevan tosi, se myös kieltää oman fiktiivisyytensä. Kun metafiktio tunnustaa avoimesti, että se on konstruktio tai kuvitelma, se samalla estää kognitiivisen siirtymän, sen semmoisen, mennään sinne sisään, ja palauttaa lukijan oman todellisuuden ontologiseen keskiöön. Sitten me tullaankin ulos sieltä maailmasta ja ollaan tasolassa. Tämmöinen niin kuin suuremmoisen kaunis PowerPoint-kuvio liikkeen. Mutta se, mitä mä haluaisin koittaa väittää, että näin ei tässä Mieville tapauksessa ole. Vaan että lukija pystyy, tai ainakin tämä kirjailija olettaa lukijansa pystyvän ylläpitämään tietoisuutta sekä fiktion konventioista, tai ylläpitämään tietoisuutta fiktion konventioista samalla, kun tämä lukija on mukana uppoutuneena siellä tarinamaailmassa. Että nämä kaksi eivät olisi niin toisiaan vasten käyviä aktiviteetteja. Ja jos me palataan tähän hienoon ikkunakuvaan, ja palataan siihen, mitä kognitiotiede loppujen lopuksi sanoo näkemisestä. Sehän, mitä me nykyään tiedetään, että näkeminen ei lainkaan ole tällainen kaunis, selkeä, rajainen, kaikki yksityiskohdat näyttävä kuva, joka ilmestyy meidän aivoihin. Vaan näköjärjestelmä on paljon pirstaleisempi, se tuottaa epävarmaa dataa, silmät tekee sakkaista liikettä, joka antaa meille kauhean paljon pieniä fragmentteja, on valtavan suuria katvealueita ja asioista, joita me ei huomata ollenkaan. Mutta tästä kaikesta tästä uudesta tiedosta huolimatta, kaikki se, mitä tuodaan mukaan kognitiiviseen kirjallisuuden tutkimukseen, niin teoreetikot on edelleen kiinni jollain tasolla tässä ajatuksessa, tällaisessa kuvassa. On se yksityiskohtainen maailma ja humpsista me mennään sinne ja sitten joudutaan sieltä ulos, jos me ajatellaan sitä konstruktiota. Mutta sitten mä lähdin etsimään vaihtoehtoja, että olisiko nyt olemassa jotain tapaa, jolla kognitiivinen teoria voisi auttaa meitä ymmärtämään sen fiktiivisen maailman kokemisen jollain toisella tavalla. Jollain sellaisella tavalla, joka vastaa paremmin sitä mun mielestä olemassa olevaa mahdollisuutta, että me voidaan olla yhtä aikaa tietoisia ja uppoutuneita. Ja tää on ihan kauhea käännös. Tää on se, joka on kirjallisuudessa olemassa. Enaktiivisen havainnoinnin teoria.
mun tekisi mielessä puhua jostain toiminnallisista havainnoinnista tai jotain tämmöistä, mutta inactive perception on se englannin kieli. Ja tässä nyt tullaan takaisin siihen, mistä Jukka oli puhui jo, että kaikki meidän havainnointi on jollain tapaa ruumiillista. Se tapahtuu kehollisena vuorovaikutuksena maailman kanssa. Se ajatus tässä on esimerkiksi se, että jos me nähdään seinällä oleva lautanen, jos me seistään vähänkin sivussa, niin se lautanen ei ole pyöreä. Se näyttää soikiot. Ja me nähdään se soikiona. Mutta jostain syystä, silloin kun me nähdään semmoinen seinällä roikkuva lautanen, joka näyttää soikiolta, niin me kuitenkin koetaan, että se on pyöreä lautanen. Se joku kysyy, että onko toi lautanen pyöreä. Katsoo sitä kulmasta ja se näyttää soikiolta, mutta joo, on se pyöreä. Miten me koetaan se pyöreänä, vaikka me nähdään se soikiolta? No, siitä syystä, että me ollaan fyysisiä olentoja. Me ollaan otuksia, jotka on oppineet, että jos se pyöreä lautanen siellä seinällä, jos se näyttää soikiolta sivusta päin, ja mä voin kävellä suoraan sen eteen ja tuijottaa sitä hetken aikaa tästä näin ja todeta, että kyllä se on ympyrä. Ja sitten kun mä menen takaisin tänne, ja huomaan, että joo, täältä päin se näyttää soikiolta. Mutta mä tiedän, että se on ympyrä, koska mä pystyn liikkumaan, mä pystyn kääntämään silmiäni päätäni koko kroppaan. Eli ihminen ei siis ole vaan silmäpari. Se ei ole ainoastaan aivot, se ei ole ainoastaan jotain pientä prosesseja jossain tuolla. Se ei ole edes vaan silmäpari. Vaan se on kokonainen aktiivinen ruumiillinen olento, joka oppii tulkitsemaan näköhavaintojaan sen perusteella, miten esimerkiksi esineiden eri aspektit tulevat esiin päätä ja vartaloa liikuttamalla. Ja tästä tulee termi, jota tämä kyseinen enaktiivisen havainnoinnin teoria käyttää, eli se, että me ei ainoastaan nähdä asioita, vaan me koetaan, että asiat on käsillä. Sense of access, englanniksi. Jälleen kerran tämä käsillä oleminen on mun käännökseni, mutta siis jollain tavalla siis ajatus siitä, että esineet ja oliot ja paikat on sellaisia, jotka on jollain tavalla meidän käsityksen ja havainnoinnin saatavilla sellaisella tavalla, että me voidaan tarttua niihin, kääntää niitä, katsoa niitä eri puolesta. Albert Noe, joka on tämän teorian keskeisiä nimiä, sanoo, että aistihavainto on siis kokemus, jossa asioiden todellisuuden kohtaaminen onnistuu vain, jos ensin havaitaan se, miltä nuo asiat näyttävät. Ja me ei päästä kiinni todellisuuteen millään muulla tavalla kuin se, että me hyväksytään se, että ensin pitää katsoa se, miltä tämä näyttää. Ja sitten tietää myös samalla, mikä sen todellisuus on. Aistihavainnossa on aina läsnä nämä kaksi tasoa. Miltä asiat näyttävät? Ja se, millaisia me tiedämme niiden olevan, koska ne näyttävät tältä. Mä tiedän, että se lautanen on pyöreä, koska se näyttää soikiolta juuri tästä kulmasta. Juuri tuollaiselta soikiolta. Sen mä oon oppinut, mä pystyn fyysisesti toimimaan sen tiedon kanssa ja pystyn rakentamaan sen kokemuksen pyöreästä lautasesta perustuen siihen, mitä mä näen. Eli koska kaikki aistihavainnot perustuvat ihmisen opittuun kykyyn arvioida aistien ja liikkeen yhteispeliä, on havainnossa aina läsnä jonkinasteinen tiedon taso. Havainnoija tietää tietävänsä, mitä hänen liikkeestään seuraa sille, miltä havainnoitava objekti näyttää. Vähän semmoinen niin kuin ajatusmaailma, mutta roikkukaan hetki aikaa mukana. Okei. Jos tästä nyt vedetään sitten analogia kaunokirjallisuuteen, josta nyt oikeastaan ollaan täällä puhumassa. Niin se, mitä mä väittäisin, on, että samaan tapaan kuin mitä tämä enaktiivinen havainnointi väittää meidän visuaalisesta havainnoimista. Niin fiktion lukeminen on kokemus, jossa maailman todentuntuisuus havaitaan vain, jos on otettu huomioon, on otettu kontaktia siihen, miltä tuo maailma omasta todellisuudesta käsin näyttää. Eli siihen, että se on fiktiivinen. Ja meidän täytyy ensin ajatella sitä, että tässä mä luen fiktiivistä tarinaa, ennen kuin edes pystyy jollain tavalla pääsemään käsiksi siihen, mikä se todellisuus siellä fiktion takana on. Ja se, minkä takia mä halusin niin kuin lähteä liikkeelle jostain tuollaisesta tekstistä kuin Hegel, joka on kauhean itsereflektiivinen, niin on se, että jos tämä on se periaate, johon me lähdetään, tai johon me lähdetään, niin kuin, jonka kanssa me lähdetään liikkeelle,
niin sama, siinä tapauksessa meidän ei tarvitse olettaa, että kahden tason vahvan läsnäolon tekstissä, että on sekä tämä tämmöinen itsereflektiivinen tietoisuus siitä, että tässä mä nyt luen fiktiota, ja vahva kokemus siitä, että siellä on maailma, joka on tosi outo ja tosi makea. Niin se, että nämä kaksi on läsnä siinä tekstissä, ei tarkoita, että lukija pitää hyppiä välillä ulos ja välillä sisään, ja välillä ulos ja välillä sisään. Vaan ne kaksi tasoa on oikeasti läsnä yhtä aikaa nivoutuneina yhteen tavalla, jota Miivil kirjailijana selvästi hyödyttää. Ja ihan olettaa, että tällainen taso on olemassa ja siellä lukija voi olla ja elää. Ja tämä romaani selvästi siis odottaa, että sen lukija pystyy yhtä aikaa kuvittelemaan tämän komisario Borlun oudon tavan hahmottaa maailmaa, tämän ei-näkemisen. Ja pystyy hahmottamaan sen ikään kuin sen maailman sisältä päin. Mutta samalla olemaan tietoinen niistä kaunokirjallisen esittämisen keinoista, niistä teittisistä täällä tuolla ilmauksista ja niistä genrekonventioista, joita tässä käytetään niin paljon. Että se olisi samalla olla tietoinen näistä keinoista, joiden kautta tuo kuvitelma heissä oikeasti aktivoituu. Okei. Kukaan ei juokse kirkkojen ulos vielä tässä vaiheessa. Sitten mä palaan tähän väärin ajattelemiseen tai sellaiseen tekemiseen, mistä Jukka sanoi, että tehdään jotain tyhmää ja tarpeellista. Koska kyllähän nyt oikeastaan on loppujen lopuksi aika tyhmää lukea fiktiota. Tämä on asia, josta mä oon huomannut, että mun tämänhetkinen projektini täällä kollegiumissa on äärimmäisen oivallinen. Mun isäni on historian professori, yleishistorian professori, joka ei ole sitten Poikien seikkailukirjaston lukenut mitään fiktiota. Ja siinä vaiheessa, kun mä olin teini, niin arvatkaa millaiset tappelut mä kävin sen kanssa siitä, että tää on tärkeetä. Tää on oikeesti tärkeetä. Ei kauan. Ja tässä mä nyt seison 3 vuotta, 4 vuotta tämän projektin alusta lähtien ja edelleen huomaan, että hitto, se mitä mä yritän sanoa, mä yritän selittää isälleni, että miksi fiktio on tärkeä. Ja se, minkä takia se on tärkeä, se, minkä takia se on sekä tyhmää että tarpeellista. No se, että kirjallisuudesta ja sen roolista yhteiskunnassa puhutaan useimmiten teosten sisällön, niiden teemojen ja todenkaltaisen maailman esittämisen kautta. Mutta näiden kognitiotieteiden vinkkelistä me päästään käsiksi myös siihen, mikä laajempi merkitys kirjallisuudella voisi olla juuri muotonsa vuoksi. Juuri sen vuoksi, että se on fiktiota. Eli miksi joskus on tärkeämpää kertoa epätosia tarinoita mahdottomista maailmoista kuin tosia tarinoita omasta todellisuudesta. Ajatellaan väärin. Ja mulle se väärin ajatteleminen on siinä, että se on treeniä. Se on harjoitusta. Se on jotain, mitä me voidaan tehdäksemme omista aivoistamme paremmat. Omasta ajattelustamme parempaa. Ja Jukalla oli useampi metafora kanssa tuolla esityksessä siitä, että mitä kirjoittaminen on. Että se on tutkimusmatkailua tai se on sitä, että ollaan riivattuna. Ja mä oon itse pidemmän aikaa ajatellut lukijan kannalta toisenlaista metaforaa, ja se on punttisalikone. Kuulostaa eli vähän nuivalta. Mutta kaunokirjallinen teksti mun mielestä voi toimia yhdessä lukijan mielen kanssa kuin punttisalikone treenaajan vartalon kanssa. Täytyy löytää oikeasti se asento, joka sä laitat itse siinä koneessa. Jos sä tunget käden väärältä puolelta jotain niin namikkaa, niin sit mitään ei tapahdu. Joko mikään ei liiku, tai sit se ei tunnu. Sitten kun sä löydät sen oikein paikan ja tajuat, että näin tää liikkuu. Näin sun liike-energias antaa sille teokselle elämän. Mutta samalla se teos on asettanut sun sellaiseen positioon, joka ei välttämättä tunnu aluksi hyvältä. Jos painot on suuret ja lihasryhmät, jotka on treenautuneet, niin se saattaa olla tosi epämiellyttävää. Ja sen takia sitä saattaa tuntua oudolta ja tyhmältä. Mutta tällaisen ikään kuin vääränkin vinkkelin läpi lukija käyttää mielensä voimaa liikuttaakseen teoksen osasia ja tekee ne eläviksi, mutta samalla teos itsessään rajoittaa liikkeen tiettyihin ratoihin. Kyse ei tietenkään ole pelkästään valmiiden mallien toistamisesta, vaan äärimmäisen monimutkaisesta prosessista, jossa jokainen lukijan läpikäyvä kokemus on jossain määrin erilainen. Lähtökohtana ja arvona ovat kuitenkin ennen kaikkea teoksen tarjoamat liikeradat,
ja niiden toistamisesta saatu omakohtainen, omia ajatusratoja pitkällä aikavälillä muokkaava kokemus. Eli tämän analogian perusteella voisi yksi kirjallisuuden omista tärkeistä tehtävistä olla siinä, että fiktiiviset teokset treenaavat sitä havainnointikyvyn osaa meissä, joka tekee mahdolliseksi nähdä asiat sekä niin kuin ne todella ovat, että niin kuin miltä ne näyttävät olevan tästä vinkkelistä katsottuna. Ja tämä taito on tietysti hirvittävän tärkeä yhteiskunnan erilaisuuksien keskellä navigoidessa. Ja jos me kysytään vielä se yksi ainoa ja viimeinen kysymys siitä, että no, minkä takia, että mitä mä nyt sanon niistä fiktiivisistä maailmoista, onko ne nyt olemassa vai eikö ne olemassa ja mennäänkö sinne sisään vai eikö sinne mennä sisään, niin mä sanoisin oikeastaan tämän klassikon. Metaforat on hirvittävän hyviä ajattelussa, ihan samalla tavalla kuin kaunokirjallisuus on hyvä ajattelussa. Ne joskus saattaa viedä meitä vähän liian pitkälle ja sitten pitää tulla vähän takaisin. So never, ever think outside the box. Kiitoksia. Niin, kiitos puhujille. Voitko molemmat tulla tänne eteen? Otetaan tänne pömpeli pois. Ette pois. Näyttää asiaa. Noin, ehkä mä aloitan sillä, että te voitte vähän kysellä toisiltanne, niin avataan sitten yleisölle. Ja tässä on varmaan semmoista vähän koordinoinnin paikkaa, että mistä lähdetään avaamaan. Tässä tosiaan oli näitä kosketuspintoja oli aika paljon, mutta mistä me ne löydetään? Mistä me ne löydetään? No täällä kaikki on. Niin, no, mä voisin ehkä kysyä oikeastaan Jukalta ensimmäisestä metaforista, että siis selkeästi nämä on niin juttuja, joita sä oot ajatellut pitkään. Ja onko se niin ajatus tällaisesta tutkimusmatkasta ja tai riivattuna olemisesta, niin onko ne sellaisia, jotka on ollut sun pitkään jo mukana, vai onko ne uudempia ajatuksia? En osaa sanoa. Ajattelet näin. Teillä tosiaan oli aika erilaiset sit loppujen lopuksi nämä metaforat sille. Tämä punttisalikone on niin jotenkin hyvin utilitaristinen malli verrattuna tähän viivattuna olemiseen, ja se todella revitään auki ihan kaikki. Mutta toisaalta sitten toisaalta ne siis samankaltaisuudet siitä, miten te avasitte näitä kysymyksiä, tästä niin kehollisesta kokemisesta ja miten se kehollinen kokeminen myös on jollain tavalla oltava läsnä samankaltaisuuksia. Ja kyllä niin kuin hirveän paljon se, mikä skifitutkimuksessa on ollut niin pitkään juuri tämän kaltaisen kirjallisuuden kohdalla, että kaiken A ja O on semmoinen sekoitus sitä ikään kuin todellisuuden kokemusta ja tuttuutta ja sellaista, jotain sellaista, joka pystyy kokemaan omakseen ja jo upottavana tarinana. Ja sen lisäksi tämä vieraanuttaminen, että siellä on aina se outous, siellä on aina se jokin uusi ajatus, joka pakottaa ikään kuin lukia hiukan pistämään omatkin asiansa uuteen vinkkeliin. Ja mun mielestä se ei ole mitenkään missään nimessä niin kuin ainoastaan tieteis- tai fantasiakirjallisuuden ominaisuus, vaan se on läsnä kaikessa kirjallisuudessa erilaisin sekoitussuhtein. Tuo metafiktiivisyyden käsitehän tulee sulla hirveän vahvasti esiin tässä. Onko tämä sellainen asia, mitä sä olisit Jukka miettinyt? Niin kuin se teema, tai siis niin, mikä suhde sulla on tähän? Toisaalta siis kaikessa kirjallisuudessa on jonkun verran metafiktiivisyyttä, se voi olla vain niin eksplisiittisempää tai implisiittisempää. Mä luulisin, että tässä mua itseäni on aina kiinnostanut kauhean paljon itse romaanina enemmän juuri kuin sellaisena tarinaa, että on polttaa. Eikä jotenkin se, mistä mä tykkään kirjoissa ja mitä mä itse ehkä odottaisin lukijoilta myöskin, on, että ne ei niinkään miettisi ensisijaisesti sitä, mitä seuraavaksi tapahtuu tai mistä tässä on kysymys, vaan että mikä tämä on.
Mutta kyllä se niin kuin molemmat tasot, ja mä niin tunnistin kauhean vahvasti. Mitä sä no, mä luulen, että toikin on niin hirveän paljon semmoinen henkilökohtainen juttu, niin kuin se, että ketkä näkee yksityiskohtia ja ketkä ei. Että nämä ihmiset, jotka mä tiedän, jotka näkee yksityiskohtia, niin saattaa olla juuri niitä, jotka kaikkein eniten on emotionaalisesti sitoutuneita siihen tekstiin. Eikä niin, että vaan se, että ei saatu näkemään, minkä väliset silmät jollain päähenkilöllä on, niin ei se tarkoita, että ei olisi mukana. Ja sama juttu sitten metafiktion kanssa, että se on varmaan joku maku tai sävy, josta jotkut tykkää enemmän ja jotkut vähemmän. Mä kyllä useasti näen. Sä näet? Mä näen. No. Hei, kädet ylös. Onks ketään, joka tunnistaa itsessään sen, että ei näe? Osittain. Kyllä se niin kuin aina joka joukosta löytyy niitä, jotka niin kuin on vähän sillä lailla, joo, että en mä nyt niin kuin kauheasti näe jotain, onko tämä henkilö tummatukkainen tai vaaleanukkainen ja minkälainen kannu jossain on. Mutta ehkä siinä ei ihan liikaa tarvitse painottaa pelkästään sitä näköhavaintoa, että onhan niin kuin vaikka kuuntelijat, jotka ei näe mitään. Tai että niin kuin kyllä ihminen sijoittaa tai luo sen kokemuksen siitä paikasta ja tilanteesta voi muutenkin kuin vaan näkemään tai katsoa. Avataanko sitten nyt ihan yleisen keskustelun, että on vaikutuksia? Okei, kiitos. Mä olin kauhean ihastunut tähän ympyräsoikioon, kun se on riittävän yksinkertainen kuva, hyvin monimutkaista asiaa hyvin yksinkertaisella tavalla. Mutta mä mietin sitä, että kun en tunne tätä kirjaa, jota sä esittelit, mutta siinä ilmeisesti kuitenkin yritetään luoda se ympyrä, tai ehkä pari. Mutta sitten kun on paljon nykyään sellaista kirjallisuutta, jossa keskittää siihen niin kuin soikiopuoleen, ja sitä myös luetaan ehkä sillä mielellä, että se pointti on se, että miltä se soikio näyttää suhteessa sitten siihen vähitellen muodostuvaan ympyrään. Ja siinä on koko ajan sellainen vuorovaikutus. Mutta onko teillä tästä jotain? Mä en osaa muotoilla mitään kysymystä, mutta tällainen ajatus. Niin. Tai jos se on ehkä pelkkää soikiota, se teksti, esimerkiksi, että se esittää vain tekstiä. Mä ajattelin tietysti runotekstejä. Että se on merkkijonoja. Niin. Onko se just silloin? En mä tiedä, onko se ennemminkin ympyräteksti? Pumpi. Se on helppo viihteellinen fiktio, se on mun mielestä ehkä tuntuu, että se olisi aina sitä soikio-tekstiä, miltä joku juttu näyttää, just se ihminen, mikä siellä on, niin se. Mä oon pyöritellyt hirvittävän pitkään silloin, kun mä oon niin miettinyt tätä, että kumman mä laitan ympyräksi ja kumman mä laitan soikioksi. Et kun ne on kuitenkin, niin kuin sä sanoit, että hirvittävän usein ne on jollain tavalla yhteydessä toisiinsa ja harvaa tekstiä löytyy, joka olisi pelkästään niin kuin tavallaan sitä merkkitasoa tai pelkästään maailmaa. Ja se merkkien taso täytyisi jollain tavalla olla joka tapauksessa. Mutta just se, että mikä tässä analogiassa toimisi paremmin, niin mä oon aika lailla agnostikko tällä hetkellä siitä, että kumpi on ympyrä ja kumpi on soikki. Mutta mä sanoisin, että toi on varmaan juuri niinku se kysymys siitä, että kuinka paljon tällaisia niinku metafiktiivisia tai jollain tasolla niinku tiedostavia tasoja tekstissä on. Ja kuinka esiin ne on nostettu ja kuinka alas ne on painettu. Että sitä variaatiota tulee just hirveän paljon siitä. Joo, kiitos. Mä mietin tätä mahdollisen maailman käsitettä, varsinkin Merja viittasi siihen, mutta kai kumpikin sitä tavallaan puhuitte ja erityisesti ehkä suhteessa kuvittelun tai kuvitteltavuuden käsitteeseen. Tavallaan yksi kysymys siinä tietysti olisi se, että onko niin kuin, mahdollisuus tässä niin kuin samaan kuin kuviteltavuus, onko se mahdollisen maailman sellaiset, että voidaan kuvitella, onko kuviteltavissa, että olisi sellaisia mahdollisia maailmoja, joita me emme koikkaan kuvitella. Toinen, tai siis tähän liittyy monia kysymyksiä, siis tietenkin sitten myös tämä mahdoton, siis Merja viittasi myös mahdottomiin maailmoihin. Nyt mä en ole ihan varma, voiko sanoa, että kirjallisuudessa käsitellään mahdottomia maailmoja, koska niin silloin, jos me ajatellaan, että fiktiivinen kirjallisuus perustuu kuvitteluun tai mielikuvitteluun, ja sitten jos me identifioidaan mahdollisuus, kuviteltavuus
mikä nyt oikeastaan on esimerkki mahdottomasta maailmasta. Tietenkin me voidaan ehkä sitten sanoa, että, tai kuvata maailma, jossa sitten logiikamait eivät olisikaan voimassa. Mutta sitten me voidaan kysyä, että ollaanko nyt oikeasti kuviteltu tämä maailma kuvaamaan sitä tavalla. Ja siinä musta ollaan ehkä sellaisen rajalla, että mitä me itse asiassa sanotaan, että me sanotaan, että nyt tässä on kyseessä mahdoton maailma. Tietenkin sitten me voidaan sanoa, että joku maailma on mahdoton, vaikka fysikaalisen mahdollisuuden. Se ei päde niin kuin ne fysiikan lait, jotka meidän maailmassa on. Mutta se voi silti olla loogisesti mahdollinen tai käsitteellisesti mahdollinen. Tai sitten voidaan ottaa metafyysinen mahdollisuus, jotka on erilaisia mahdollisuuden ja sitten myös mahdottomuuden käsitteitä, joilla voi olla tässä niin kuin jotain relevanssia tai sitten voi olla, että niillä ei ole. Eli tavallaan ehkä mun niin kuin metatason kysymys olisi se, että onko se niin kuin filosofiset teoriat mahdollisesti maailmassa. Kuinka relevanttia ne oikeastaan on kirjallisuuden ymmärtämisessä? Haluatko Jukka filosofina vastata? No kiitos. Sä olet filosofi. Nyt tuli filosofi hattu. Ja että onko ne relevantteja? Mä veisin tuon jotenkin ehkä palauttaisin tuon tontiksi kelvollisuutta. Ehkä mä väittäisin jotenkin, että logiikka esimerkiksi sellaisena kuin me sen tunnemme, niin se on, niin kuin, se on kelvollisesti opittu kuvio. Ja nimenomaan meidän vuorovaikutussuhteessa tähän todellisuuteen sellaisena kuin me sen koemme. Mä en tiedä, onko se niinku... Niin mä näkisin jotenkin mahdolliset maailmat. Mä näkisinkö sittenkään? En mä tiedä. Liian vaikea kysymys. Mä voin aina piiloutua toisten tutkijoiden selän taakse. Kirjallisuuden tutkimuksessa on hirveän paljon ollut puhetta tällaisista niin sanotusta luonnottomista kertomuksista. Että on olemassa luonnollisia kertomuksia, jotka on jollain tavalla kuviteltavissa olevia ja käsitettäviä. Ja ne on niin kuin, mitä me normaalisti kerrotaan toisillemme sekä fiktiossa että päivittäisissä kertomuksissa. Sitten on olemassa tällaisia luonnottomia kertomuksia, jotka olisi juuri mahdottomia tällaisen... Että se on olemassa joku fiktiivinen maailma, joka sisältää loogisen ristiriittaisuuden. Että se on maailma, jossa sekä jokin on että ei ole. Ja siinä vaiheessa, kun joku postmodernistinen romaani yrittää puhua tällaisesta maailmasta, eli jossain tekstipätkässä sanotaan, että päähenkilö kääntyy vasemmalle ja seuraavassa tekstipätkässä sanotaan, että hän kääntyykin oikealle, niin silloin luodaan niin kuin tämmöinen ikään kuin sisäisiä ristiriitaisuuksia sisältävä maailma, joka ei ole niin kuin mahdollinen tai luonnollinen siinä tavassa, joka me yleensä käsittää. Mä näkisin se jotenkin kaunokirjallisuuden kannalta niin kuin kaunokirjallisuudessa mahdollisena maailma kuitenkin. Onko se niin luonnollisesti koherentti tai ei. Ja sitten kun palaa tuohon sun niin kehollisuuteen, niin se on sitten se toinen, jossa juuri näitä teoreetikoita vastaan on käyty jonkin verran juuri sen vuoksi, että sanotaan, että no hei, että on esimerkiksi, pitäisikö nyt sitten joku kvanttifysiikan sääntöjä noudattava fiktiivinen maailma määrittää jollain tavalla luonnottomaksi, koska se ei niin kuin sopeudu tietynlaisen loogisen ajattelun järjestelmään, tai että vaan sen takia, että me ei osata kuvitella sitä niin kuin sillä lailla kehollisesti, kun kvanttimaailma on niin outo, niin se tekisi sille jollain tavalla luonnottomaa. Vaikka ne on kuitenkin täysin luonnollakien mukaisia maailmia. Niin, mä luulen, että taas niin kuin jotenkin osataan kuvitella sitä mukaan nimenomaan, kun tutkimus on juuri tätä meidän vuorovaikutusta todellisuuden kanssa, niin se on niin kuin pakottanut keksimään uusia logiikoita. Logiikka syntyy, niin kuin totesitte, niin tästä vuorovaikutuksesta, eikä jostain, niin kuin, se ei ehkä ole mikään a priorinen kuvi. Se, mikä on mahdollista tai mitä pidetään mahdollisena, niin se muuttuu. Niin tosi tärkeä pointti tässä, että nimenomaan kirjallisuus, taide yleensä on sellaisia toiminnan muotoja, joissa luodaan niitä mahdollisuuksia, joita ei aikaisemmin ollut. Ja tavallaan sitten se koko ajan sitä rajankäyntiä siitä mahdollisuuden ja mahdottoman välillä. Joo, mun jäi toi metafiktio määritelmä, mikä tuli Vaijanilta tuossa esiin, niin mietityttämään.
just, että se tuntui näin pelkkänä tuollaisena sitaattina kauhean dogmaattiselta, että siinä niin kuin, ei tarvitse välttämättä nähdäkseni mennä niin, niin monimutkaisiin maailmoihin, mitä tämä Miedille on tehnyt, vaan että ihan jos miettii vaikka kertojan ääntä, joka ei ole palautettavissa kirjailijan ääneen ja joka pelaa erilaisilla metafiktion tasoilla, mutta niin, että et ei niin kuin, tule se tunne, että kirjailija halusi sanoa tämän, niin sehän jo ikään kuin niin kuin nollaa tämän argumentin, tai se tunne mulle tuli, että ei välttämättä tule sitä, että en pysty uskomaan tähän fiktiiviseen maailmaan tai olemaan osa sitä, jos se kertojen ääni ikään kuin vie sellaiseen todellisuuteen, joka on jotain ihan muuta, vaikka se rakentaisi niitä tasoja sinne, että se musta oli aika niin kuin erikoinen väite. Se on hirveän erikoinen väite, ja se on tosiaan sellainen, joka useimpia näitä kognitiivisia kirjallisuuden tutkijoita, jotka näitä väitteitä esittää, niin jos heitä vähän tökkii, niin he luovuttaa sen, että eihän se nyt oikeastaan sillä ei ole. Mutta hirveän paljon siellä teoriassa nämä, niin kuin, tavallaan tulee esiin tällaisia oletuksia, jotka kulkee siellä kielessä vähän ikään kuin aukikirjoittamattomina. Ryan on yksi näitä harvoja, jotka todellakin niin kuin hyvin eksplisiittisesti väittää näin. Ja mun mielestä hän väittää niin sen takia, että hän on niin kuin, hänellä on hyvin vahva käsitteellinen rakennelma siitä, miten fiktiiviset maailmat toimii. Ja se on rakennelma, joka perustuu tällaisiin laatikoihin. Että on tiloja, joissa yksi tila on toisen tilan sisässä ja sitten mennään yhdestä tilasta toiseen. Ja hän on niin kiinni siinä omassa tilallisessa metaforassaan, että hän ei vaan niin kuin kerta kaikkiaan saa itsestään ulos sitä argumenttia, että voisi nähdä asian sisäpuolelta ja ulkopuolelta yhtä aikaa. Onko hänelle kukaan koskaan esittänyt vasta-argumenttia? Uskoiko hän? Ei, hän yhdessä konferenssissa esitti kysymyksen, tai se ei ollut kysymys, vaan se oli kommentti, jossa hän ihanaisen äskeläisellä äksettillään ilmoitti vaan, että but surely this is how we read, this is how we experience. No en minä kyllä ajako. Et kyllä hänellä oli niin hyvin, hyvin vahvana se edelleen. Ja no, oli koulutunut 4 vuotta sitten. Siellä. Niin, jos voidaan tähän kysymykseen, että ketkä näkee asioita lukiessaan, niin ehkä on myöskin semmoinen variantti, että näkee asioita, mutta ei näe niitä asioita, mitä sen kirjassa oikeasti on. Ja itse koen kuulen tähän, niin aina kun luo jotain fiktiivistä tai itse asiassa usein myös non-fiktiivistä, niin mä näen, että se tapahtuu jossain tietyssä paikassa. Ja se paikka on hyvin usein muun muassa henkilöhistoriasta peräisin. Helsingissä, jos aletaan kotoisin tai jossain lähialueella, usein jossain sellaisessa paikassa, missä olen ollut nuorena lapsena enemmän. Ja niitä pystyy valitsemaan jotain, usein en näe niissä mitään pointtia, niissä joku pelkelillä on romanissa tapahtuu Boulevardilla, taikka esimerkiksi egyptiläinen tapahtuu kaapelitehtaalla tai Roolissin ohjelmoissa, jossa on pikkuromaan poliisiasema edessä. Tämä on itse hyvin todellisia, nimenomaan visuaalisia kokemuksia. Eikö mieltä kysyä kirjallisuuden tutkijalta, että mitä tässä pitäisi ajatella? Saattaa nouta. Mä ajattelin, että miksi niin se näin, jos on kaikkea vastaustuttavaa, mitä se... Onko tämä jotain niin kyvyttömyyttä tai haluttomuutta heittäytyä siihen, mitä se kirja oikeasti antaisi? Se voi olla myös sitä, mutta se voi olla myös ehkä jotain myönteisempää. No, saanko arvella tätä kysymystä? Ja tosiaan, jos kirja ajattelee sitä, että miltä se tuntuu, se ajatus, lukija ei suostu näkemään sitä, että kirja ei ole koittanut kuvata pikkutarkasti, vaan näkee jotain, missä itse on nähnyt se varmaan neljossaan. Eikö sen voi ajatella sillä tavalla, että sä luot siihen rinnakkaisen maailmaan ja säilytät sen peruskertomuksen, mutta sä luot sen tilan vaan toisen, että sä oot sellainen kanssakirjailija siinä. Joo, niin mä näkisin, että en mäkään niitä asioita näe vaan, mitä siihen on kirjoitettu, että kyllä ne tilat, jotka siihen luot, mielessään, niin on jotain muuta joka tapauksessa. Mä sanoisin, niin kuin kirjallisuuden tutkijana sanoisin, että ihan, ja vähän noin niin kognitiotieteistä lainaten, niin sanoisin, että nämä on selvästi teoksia, jotka on ollut sulle hyvin emotionaalisesti vaikuttavia, ja sellaisia teoksia, joissa sä oot halunnut niin kuin tuoda siihen vahvaan kokemukseen mukaan jonkun sellaisen paikan, jonka sä oot myöskin kokenut ruumillisesti ja visuaalisesti hyvin vahvasti. Ja se, että nämä kaksi ikään kuin tukee toisiaan siinä teoksessa, niin ei missään nimessä niin kuin outoa tai huono juttu. Mä olen sanonut, että tähän on se, että
Se johtuu vaan siitä, että sä rakastat kaikkia tekstejä niin paljon. Okei, täällä on nyt useampia kysymyksiä. Meillä on 5 minuuttia oikeastaan puhuvaa aikaa jäljellä, jolloin vähän... Mä vielä jatkaisin tuohon kuitenkin hieman, niin oli toi... Et kun mäkin, en mä vielä sitten kauhean pikkutarkkaa tekstiä kirjoita, vaikka mä teen hirveät määrät muistiinpanoja silloin, kun mä menen tekemään jotain paikkaa tutkimaan, sieltä tulee vain joitain muutamia juttuja siihen tekstiin. Riittää, että mä saan itselleni ensin siinä kirjoittamistilanteessa sen henkilön vuorovaikutuksen ja sen, niin kuin, sen, miten se on siinä tilassa. Siellä ei tarvitse näkyä, mitä kaikkea, minkä kanssa se on tekemisessä. Riittää, että se elää siinä paikassa. Et sen jälkeen lukija saa luoda sen tilan siihen ympärille ihan miten kuljettaa. Kenties sen henkilön. Joo, en tässä nyt. Kaksi kysymystä sinä ja sitten. Tuosta äskeiseen nyt palaisin, että ymmärtääkseni se on hyvin tyypillistä, koska kirjallisuushan ei luo sellaisia, tai hyvin harvoin luo sellaisia aivan täysiä tiloja. Esimerkiksi joku Rotgrenin novelli voi olla niin tarkasti kuvattu joka ikinen kohta siitä huoneesta, vaikka että siinä ei enää niin kuin, ole tilaa kuvitella sitä omaa vaikkapa mummolaa tai jotain muuta. Mutta yleensä siellä on, vaan puhutaan tuolista ja jostain ihan pieniä yksityiskohtia annetaan mieli täydentää. Sen ikään kuin sillä tutulla aineksella, että esimerkiksi Natalie Sarot-kirjailija, jota mä tutkin, niin sen tarkoituksena oli puhdistaa just lukija ikään kuin tällaisista, että se ei kirjoittanut sillä tavalla, että lukijalla olisi mahdollista kuvitella, koska se koki, että se on niin konventionaalista, että aina lukija kuvittelee sen oman tutun ympäristönsä, kun se rupeaa lukemaan. Eli se ei nähdäkseni ole nimenomaan, mäkin tunnistan tuon nimittäin omista lukukokemuksista, että se on niin kuin jotain, mikä tulee tosi itsestään sen takia, että me saadaan niin viitteellisenä ne kuvat usein kirjallisuuden kautta. Tämä tavallaan liittyy siihen tähän samaan asiaan, että mä jotenkin olen ruvennut epäilemään, että me luetaan aina kirjallisuutta siten, että me suhteutetaan se siihen niin todelliseen, tähän meidän todelliseen aktuaaliseen maailmaan, mikä se nyt sitten kullekin on. Ja tavallaan vielä niin kuin jollain semmoisella ylemmällä tasolla kuin se pelkästään joku fyysinen tila. Että se on vain yksi esimerkki siitä, että täydennetään se fyysinen tila jollakin. Jos ajatellaan, että kirjallisuudella on esimerkiksi joku sanoma, niin sehän on niin kuin tavallaan suhteessa siihen todelliseen. Vaikka se olisi kuinka mielikuvituksellinen se maailma, mikä sinne on luotu, niin jollain tapaa se, me luetaan myös tätä meidän maailmaa sieltä. Ehkä. Joo, tai kyllä mitkä... varmasti. Ja mun mielestä, no niin kuin tuossa vähän totesinkin, että mun mielestä kaikki merkityksellinen kirjallisuus kytkeytyy tähän meidän todelliseen maailmaan sekä lukijan että kirjoittajan. Jos ei se jollain tavalla, millään tavalla kytkeydy, niin en mä tiedä, miksi sitä kannattaisi lukea. Tämä mistä haluaisi. Ja sitten se kääntöpuoli kuitenkin sitten se, että ne kytkökset on kuitenkin luotu sellaisella tavalla, että et jotenkin niin kuin kokee sen, kokee jotain uutta sitä teosta lukiessaan. Eli just se ajatus siitä, että menee johonkin paikkaan, jossa ei voikaan olla aina ja ikuisesti se ihan oma itsensä, vaan täytyy jollain tavalla antaa sen teoksen tai sen taustatutkimuksen tai mikä se nyt onkaan, niin antaa sen vähän ikään tehdä itsestään vähäksi aikaan joku muu, joka on jossain ihan muunlaisessa maailmassa. Ja sitten tuoda sieltä takaisin jotakin, joka auttaa niin kuin vähän lisäämään nyansseja siihen maailmaan, mikä meidän päivittäisessä kokemuksessa on. Koska jos, toisaalta sitten, jos se vaan toistaa sitä, mitä meidän niin arkitodellisuudessa on, niin eihän silloinkaan kirjallisuudella ole mitään pointtia. Enää nyt mietin, että korvaa tätä kertomassa. Teillä oli ainakin sitä sanottu. Taitaa olla sitten, että ne on siinä. Joo. Tältä tai kommentti. Joo, mun piti Jukalta kysyä siitä, kun sanoin, että se on vähän niin kuin tämmöinen samanistinen matka tai riivatuksi tuleminen. Se kirjoittaminen, niin ihan siitä kirjoittamista olisin kysynyt, että kun antropologeilla on tämmöinen käsite kuin go native, eli niin kuin antropologi, joka jää kentälle, niin kuin uppoo niin syvälle, että ei pysty enää niin kuin tulemaan tai ei halua tulla mahdollisesti sieltä takaisin. Ja se ainakin silloin, kun mä aikoinaan opiskelin, niin oli semmoinen niin kuin naureskelun aihe ja semmoinen vähän huvittava juttu, että niitä jäi niin kuin kentälle. Ja
sit mä niin ajattelen, on aina ajatellut, että kirjallisuus olisi sitten sitä, mitä antropologillekin pidetään suotavana, että se on vähän niin kuin tulkki tai kääntäjä, että se ymmärtää niin paljon joidenkin ihmisten niin kuin maailmaa, että se pystyy laittamaan ne näille käsitteille, mitä me täällä sitten ymmärretään. Mutta onko sun kirjoittamisprosessi sitten jotenkin noin, toi kuulosti siltä, että tavallaan sä nyt sä voi elää sun omaa elämää, kun sä oot siellä 3-4 vuotta sen kirjan maailmassa. Kyllä toi niinku, joo, ensinnäkin tutulta kuulosti toi siis just tää antropologin niinku lähestymistapa. No joo, toisaalta mä oon sillä lailla niinku skitsoutunut henkilö, että mä elän aika monessa paikassa yhtä aikaa, tai vähän niinku vuoron perään ainakin. Olet kykeneväinen näkemään useita tasoja yhtä aikaa. Jotenkin näin, juuri näin. Mutta että kyllähän joku projekti, joka on ollut pitkään päällä, niin kyllähän se selkeästi tunkee siihen todellisuuteen, jossa mä niin kuin elän ja saan näkemään ihan toisella tavalla asioita. Mutta joo, ehkä täällä tullaan takaisin. Tämä oli oikeastaan viimeisenä sitten kysymys. Pitää palata siihen, siis Jukkalais sanoi siis sitä, että jossain mielessä kirjallisuus käsittelee kuitenkin myös tämän oikean maailmaa. Niin vastaavasti voisi ajatella, että lähes kaikki todellista maailmaa käsittelevä diskurssi tai tarkastelu tai mitä tahansa, niin jollain lailla käsittelee myös mahdollisia maailmoja, jotka eivät ole todellisia. Myös se historia, siis että se niin kuin vastakkainasettelu historian ja tutkijan välillä, niin on ehkä sillä tavalla ongelmallinen, että jatkuvasti ihan historioitsija joutuu tutkimaan sitä, että miten asiat olisi voinut mennä, vaan ne eivät menneet sillä tavalla. Eli ikään kuin siinä mielessä mahdollisia, mutta toteutumatta jääviä maailmoja. Ja samalla tavalla kaikenlaisissa varsinaisemmissa esimerkkeissä me joudutaan jatkuvasti ottamaan huomioon erilaisia vaihtoehtoisia tapahtumankulkuja, jotka ei aktualisoidu. Ja ei tarvitse olla mitenkään niin postmodernin teorian historiassa siis sellaisena, joka ei eroa tyyppisesti ideollisuudesta, vaan ihan niin kuin, aika sellaisella common sense ymmärryksellä historian kirjoittamista. Niin voi ajatella näin, täytyy ajatella näin. Ja siis varmasti tulee niitä fiktiivisiä elementtejä siellä, niin kuin vaikka kirjoittaa ja sellaista paikkaansa pitävää tekstiä tai muuta, mutta silloin minä yritän ymmärtää sitä, niin kyllähän minä täytän sitä sitä minun kokemuksella. Jos jäi kysymyksiä, jotka eivät nyt aktualisoidu, niin aktualisoitukoot ensi viikolla. Joo, eli varmaan sitten lopetellaan tähän. Tässä nyt olisi varmaan ollut kaikenlaista vielä sanottavaa, mutta sarja tosiaan jatkuu. Kiitetään tämän päivän puhujia ja kiitos kaikille yleisölle.